kesä on tullut ja pyöräilijät ovat taas täällä. Tässä jaksossa näemme Akin osallistumisen Ranskan ympäriajoihin. Lähdetään paikan päälle. Täällä Le Coqin varikkopilttuulla Ranskassa. Kari Katumus reenaamassa Akin kanssa. Aina! Kari, mikäs teillä on lajina tällä kertaa? Joo, kuten varmaan rekvisiitasta huomaattaa. Kiitos pyöräily. Otetaan tässä plus 30 Ranskan Le Manchin helteessä. Hyvä rei tähän näin. Alku Aki siinä painaa. Täys varustus päällä. Pian pitäisi lähteä Pieren kanssa vetämään 100 pieriä tuolla mukaan. Kisaan. Otetaan siitä skapaa vähän Le Manchin ympäri. Ja huolto pelaa. Aki, turpavehde päällä. Paino! Aki! Paino saatana! Joo. Karikan mä oon ollut viikko päällä Le Coqin pilttuus. Ei siinä. Huolto pelaa. Vehkeet on kondikses. Lämpö otettu. No. Öljyalalla paha. No. Ei siinä. Ilma on sitten tosi kyseessä. Aki saatana! Mene! Aina Aki painaa! Aki lähestyy Tour de Francein Le Mansin osakilpailun loppusuoraan. Akilla on tällä hetkellä kärkipaikka hallussaan. Hän lähestyy maaliviivaa. Siinä se poika nyt kuppaa. Aki ylittää maaliviivan ja voittaja. Voittaja saapuu varikolle. Nice ride, babe. Thanks, man. Nyt. Aki, miten ajo onnistui? Ajo meni ihan hyvin siinä. Ohitin kaikki kaverit ekana maalis. Kukaan ei tullut ohi. Mä lähdin paikalta. Niin kuin Räikkösen sanoi, jos oot nopea, sun ei tarvitse mitään muuta. Katumus, oletko tyytyväinen suorittasi otteisiin? No joo, kyllä välillä pitää niin pikkusen huutaa pojalle tuolla matkan varrella. Että siellä se yksi pierre tuli kovaa takana. Kummia hipoo siellä niin vähän huudolla piti laittaa poikaa liikkeelle, mutta ei siinä. Oli arvattavissa tämä kisa näin. Me ollaan hyvin suorittu tähän kisaan, että hyvin reenattu. Koven einen on ollut alla tässä puoli vuotta nyt. Ranskassa ollaan ja keskitytään olennaiseen sen jälkeen sitten. Voiton mali. Kyllä. Welcome.